Miltä kun säästetään, mutta ostakaa kaikki naatti. Käydään heittää 5 naattia midiin ja sitten mietitään sen jälkeen mitä tehdään. Heitetäänkö me sinne ihan näkyville oville vai taakse vai sinne päin? Mä heitän tosta juoksusta oville polton, niin heitetään siihen keskelle vaan. Ne tietää, että ollaan Temppeli tulee. Aallakin kuuluu. Aalla on, joo, reklamat. Temppelin ahe, hyvä. Pommi on siinä jossain jälleen. Semmonen eissi siihen. Mitäs muuta tossa voi tehdä? No se on kyllä ihan totta. Ei annettu mahdollisuuksia.